Juuso ja Lauri, se on stadiherruus nyt sitten HJK:lla. Mikä fiilis pelin jälkeen? Ihan loistava, hullu meininki ja todella siistiä. Vähän tuli yllättäen loppuvihellys, niin ei oikein tajuttukaan, että matsi oli päättynyt, mutta niitä on kova. Mihin peli tänään ratkaisi HJK hyväksi? No, tehokkuus HIFK:illä. Pakko oikein sanoa, että laatu ei välttämättä riitä ihan niin kuin stadiherruuteen ainakaan, mutta huolimatta siitä niin aika hemmetin hyvä niin kuin Suomen fudikselle ylipäänsä tämä, että jos ei lähdetä katsoa klubia tai HIFK:iä, niin onhan tämä niin kuin harvinaista herkkua ja toivottavasti tämä jatkuu samalla tavalla. Antaako tämä nyt klubifaneille sitten oikeuden kulkea pää pystys kadulla? Totta helvetissä. Nyt on kettuilu oikeus. Kyllä. Töölöis joka tapauksessa, että nyt kannattaa ottaa sinivalkoista esiin. Hyvä. Kiitos paljon.